Hei ja tervetuloa katsomaan Maahanmuuttoviraston infovideota, jossa kerromme työnantajan velvollisuuksista kansainvälisen osaajan työsuhteen aikana. Seuraavaksi käymme läpi vaiheittain työnantajan velvollisuudet Maahanmuuttovirastolle ja perehdymme erityisesti työntekijäilmoitukseen ja työsuhteen päättymisilmoitukseen. Koska EU- tai ETA-maiden kansalaisilla on Suomessa rajoittamaton työnteko-oikeus, eivätkä ilmoitusvelvollisuudet päde heihin, keskitymme tällä videolla lähinnä EU- ja ETA-maiden ulkopuolisten kansalaisten tilanteeseen. Jos työnantaja palkkaa EU- tai ETA-maiden ulkopuolisen kansalaisen, pitää työntekijän hakea oleskelulupaa Suomessa työskentelyä varten. Työnantajan rooli työperusteista oleskelulupaa haettaessa on työntekijää tukeva. Työntekijän pitää itse hakea oleskelulupaa Enter Finland -verkkopalvelussa. On tärkeää huomata, että työnantajan tai muun kolmannen osapuolen ei pidä tehdä hakemusta työntekijän puolesta. Työnantaja voi ainoastaan tukea työntekijää, jonka pitää itse täyttää ja lähettää lomake sekä hallinnoida omaa Enter Finland-tiliään. Työnantajan ja työntekijän pitää sopia työehdoista ennen oleskeluluvan hakemista. Maahanmuuttovirasto pyytää työnantajalta näitä tietoja, kun työntekijä on jättänyt hakemuksensa. Suosittelemme toimittamaan työehdot Enter Finland -verkkopalvelussa. Se nopeuttaa hakemuksen käsittelyä, sillä Maahanmuuttovirasto voi hyödyntää käsittelyssä automaatiota. Muulla tavoin toimitetut tiedot käsitellään manuaalisesti, mikä hidastaa käsittelyä huomattavasti. Huomaathan, että työnantajan edustajana voi toimia myös valtuutettu asiamies tai avustaja. Valtuutettuna asiamiehenä tai avustajana toimiminen edellyttää etukäteen toimitettua valtakirjaa tai käräjäoikeuden määräystä. Asiamies voi seurata käsittelyn etenemistä, mutta hän ei voi tehdä työntekijän puolesta oleskelulupahakemusta, saada päätöstä tai valittaa päätöksestä. Epäselvissä tilanteissa pyydämme lisätietoja hakijalta ja tämä voi hidastaa hakemuksen käsittelyä. Toimitathan siis valtakirjan hyvissä ajoin. Työsuhteen alkaessa työnantajalla on 4 tärkeää tehtävää. Ensinnäkin työnantajan pitää pitää lain mukaan kirjaa ulkomaalaisista työntekijöistä ja heidän työnteko-oikeudestaan. EU- ja ETA-maiden sekä Sveitsin kansalaisten kohdalla työnantajan on helpointa ottaa kopio työntekijän passista. EU- ja ETA-maiden ulkopuolisilta kansalaisilta työnantajan pitää ottaa kopio työntekijän oleskelulupakortista molemmin puolin. Toiseksi, tiedot pitää säilyttää työpaikalla huolellisesti. Suomessa aluehallintovirasto tekee ulkomaalaisiin työvoimaan liittyviä tarkastuksia ja työnteko-oikeuden täytyy olla esitettävissä tarkastuksien yhteydessä. Kolmanneksi, työnantajan pitää ilmoittaa työpaikan luottamushenkilölle ulkomaalaisen työntekijän nimi ja työsuhteeseen sovellettava työehtosopimus. Neljänneksi, työnantajan pitää tehdä työntekijäilmoitus Maahanmuuttovirastolle, jos työnantaja ei ole osallistunut työntekijän oleskeluluvan hakuprosessiin, jossa työnantaja täydentää hakemusta toimittamalla hakemukseen työehdot. Jos työnantaja on jo toimittanut nämä tiedot hakuprosessin yhteydessä, ei työntekijäilmoitusta tarvitse erikseen tehdä. Tutustutaan vielä hieman tarkemmin työntekijäilmoitukseen. Ilmoitus pitää tehdä työnantajan Enter Finland -verkkopalvelussa. Työntekijäilmoitus koskee EU- ja ETA-maiden ulkopuolisia kansalaisia, joilla on voimassa oleva oleskelulupa ja työnteko-oikeus, tai jotka ovat tulossa työskentelemään Suomeen korkeintaan 90 päiväksi tietyille aloille. Ilmoitus pitää lain mukaan tehdä 7 päivän sisällä työsuhteen alkamisesta. Poikkeustilanteessa ilmoituksen voi tehdä myös paperilla, ja tällöin ilmoitus pitää tehdä 10 päivän sisällä työsuhteen alkamisesta. Poikkeustilanteeksi lasketaan tilanteet, jossa esimerkiksi Enter Finland -verkkopalvelu on pois käytöstä. Vielä muutamia tarkennuksia yleisimmin kysyttyihin kysymyksiin. Keikka- ja vuokratyön osalta työnantajan ei tarvitse ilmoittaa erikseen jokaisesta lisätyöstä. Tällöin riittää, kun työnantaja ilmoittaa vain puite- tai runkosopimuksen tiedot. Jos työsuhteeseen tulee päivänkin katko, pitää työntekijäilmoitus tehdä uudelleen, jos työsuhde jatkuu. Työnantajan sijasta työntekijäilmoituksen voi tehdä myös asiamies tai avustaja. Tällöin hänen on esitettävä Maahanmuuttovirastolle valtakirja tai muu luotettava selvitys asiamiehenä toimimisesta ennen ilmoituksen tekemistä. Huomaathan vielä,
että työntekijäilmoitusta ei tarvitse tehdä EU- tai ETA-maan kansalaisista, heidän perheenjäsenistään tai henkilöistä, jotka oleskelevat Suomessa Brexit-luvalla. Ohessa on vielä kuvakaappauksia työnantajan Enter Finland-verkkopalvelusta. Näet siitä tiedot, jotka vaaditaan ilmoituksen tekemiseen. Työntekijäilmoituksen tekemiseen tarvitset tiedon työntekijästä, työehdot, kuten palkan, tunnit, työnteon paikkakunnan ja mahdollisen työehtosopimuksen nimen, sekä kopion työntekijän oleskelulupakortista. Viimeistä käytämme avuksi tilanteissa, jossa Maahanmuuttoviraston pitää varmistua työntekijän henkilöllisyydestä. Kun olet lähettänyt ilmoituksen Enter Finland verkkopalvelussa, ilmoitus tulee automaattisesti vireille Maahanmuuttoviraston järjestelmiin. Työsuhteen päättyessä työnantajalla on kesäkuusta 2025 lähtien ollut velvollisuus tehdä tietyissä tilanteissa myös työsuhteen päättymisilmoitus. Toisin kuin työntekijäilmoituksen kohdalla, työsuhteen päättymisilmoituksen jättämättä tekemisestä poliisi voi määrätä sanktion. Työsuhteen päättymisilmoitus koskee kaikkia EU- ja ETA-maiden ulkopuolisia kansalaisia, joilla on työperäinen oleskelulupa Suomeen ja joiden työsuhde päättyy ennenaikaisesti. Tämä voi tarkoittaa tilannetta, jossa työntekijä ei ole aloittanut työntekoa, työsuhde päättyy työnantajan aloitteesta tai työntekijä on muusta syystä lopettanut työnteon ennen oleskeluluvan päättymistä. Velvollisuus ilmoittaa työsuhteen päättymisestä ei koske niin sanottuja lisätöitä. Eli jos työntekijä tekee varsinaisen työsuhteensa lisäksi lisätöitä ja lisätyön päättymisellä ei ole vaikutusta oleskelulupaan, ei työsuhteen päättymisilmoitusta tarvitse tehdä. Sitten muutamia tarkennuksia useimmin kysyttyihin kysymyksiin. Työperusteinen oleskelulupa voidaan myöntää useamman työsuhteen perusteella. Jos yksikin näistä työsuhteista päättyy, ilmoitusvelvollisuus koskee sitä työnantajaa, jonka kanssa solmittu työsuhde päättyi. Työsuhteen päättymisilmoitus pitää tehdä 14 päivän sisällä työsuhteen päättymisestä. Ilmoitus pitää tehdä, vaikka työntekijä ei olisi aloittanut työntekoa. Ilmoitus pitää tehdä työnantajan Enter Finland verkkopalvelussa. Työsuhteen päättymisilmoitusta ei tarvitse tehdä, jos työntekijä lomautetaan määräaikaisesti. Ilmoitusta ei myöskään tarvitse tehdä kausityöluvalla, opiskelijan tai tilapäisen suojelun oleskeluluvalla eikä perhesiteen perusteella työskentelevän työntekijän työsuhteen päättyessä. Tarkan listauksen 17 eri oleskeluluvasta, jota ilmoitusvelvollisuus koskee, löydät Maahanmuuttoviraston verkkosivuilta. Ohessa on vielä kuvakaappaus työnantajan Enter Finland verkkopalvelusta. Näet siitä tiedot, jotka vaaditaan työsuhteen päättymisilmoituksen tekemiseen. Työsuhteen päättymisilmoituksen tekemiseen tarvitset tiedon työntekijästä, työsuhteen päättymispäivämäärän sekä kopion työntekijän oleskelulupakortista. Viimeksi mainittua käytämme avuksi tilanteissa, jossa Maahanmuuttoviraston pitää varmistua työntekijän henkilöllisyydestä. Kun olet lähettänyt ilmoituksen Enter Finland verkkopalvelussa, ilmoitus tulee automaattisesti vireille Maahanmuuttoviraston järjestelmiin. Lopuksi vielä kertauksena, kuinka toimia työnantajana. Kun palkkaat EU- tai ETA-maiden ulkopuolisen kansalaisen palvelukseesi, tarkista, oletko ollut mukana hakemassa työntekijälle oleskelulupaa Suomeen ja täydentänyt työehdot osana hakuprosessia. Jos olet, sinun ei tarvitse tehdä erillistä työntekijäilmoitusta. Jos et ole toimittanut vielä työehtoja Maahanmuuttovirastoon ja palkkaat esimerkiksi jo Suomessa olevan EU- tai ETA-maan ulkopuolisen kansalaisen, teet työntekijäilmoitus työnantajan Enter Finland verkkopalvelussa 7 päivän sisällä työsuhteen alkamisesta. Kun ulkomaalaisen työntekijän työsuhde päättyy ennenaikaisesti, eli ennen kuin työsuhde olisi sovitusti päättymässä, tarkista, onko työntekijä EU- tai ETA-maiden ulkopuolinen kansalainen ja onko hänellä työperusteinen oleskelulupa. Jos on, ja työntekijän oleskelulupakortti on vielä voimassa työsuhteen päättymisen jälkeen, muista tehdä työsuhteen päättymisilmoitus työnantajan Enter Finland verkkopalvelussa 14 päivän sisällä. Löydät listauksen työperusteisista oleskeluluvista Maahanmuuttoviraston verkkosivulta. Kiitos mielenkiinnostasi. Lisätietoa työnantajan roolista ja velvollisuuksista löydät sivulta migri.fi/työnantajalle.
Jos aiheesta herää lisäkysymyksiä, Maahanmuuttoviraston työnantajien palvelunumero auttaa joka arkipäivä. Kiitos.